on Henkka. Joo, oikein muista. Sulla on noi potkut sieltä maalilta tuonne kentälle käsittämättömän tarkkoja hyviä. Mistä ne tämmöiset täsmäpotkut, se osaaminen ja se taito, mistä lähtee? No kovasta harjoittelusta tietenkin, että pienenä silloin joskus halusi kehittää sitä ja sitten ajaksissa 3 vuotta, niin sitten vielä kehittyi entistä enemmän, että se yhteisvaikutus, niin ollaan nyt tässä pisteessä. Elikkä ajaksillakin oli osuutensa varmasti asia. Jukka, sä kerrot jossain vaiheessa, niin tuossa ihan vasta ollut jostain, että sä oot oppinut näin vanhemmita, sit taas vanha mielekkä, on 25-vuotias, niin oppinut kuuntelemaan kehoa paremmin. Mitä sitä tarkoittaa? No tietysti kun on näitä vammoja ollut tässä aika paljon, niin alkanut ehkä vähän miettimään, että olisiko joitain asioita voinut tehdä vähän toisia. Ja ehkä siinä on semmoinen, että nyt tietää viimeistään, että joitain asioita ei kannata tehdä, että jos on jotain kiputiloja tai paikat tuntuu väsyneet, niin sitten kannattaa ehkä tehdä lihasvuotoa sen sijaan, että menee ottaa välttämättä niinku 2 tuntia palloja kiinni. Mutta on siinä nyt vieläkin niinku opittavaa ja toivon, että tässä nyt pystyy seihinä ja siitä on jotain hyötyä. Vähän niinku koittanut muuttaa asioita sitten sillä puolella. Kiitoksia. Heikka, toi Jyrinieminen aloittaa Porista lähtösi olevan. Maalivahti on tullut uutena tuohon valmennukseen mukaan auttamaan maalivahtia. Mitä uutta toi Jyrinieminen on tuon päivittäisen toimintaan? No se päivittäisyyden, että ennen ei ollut joka päivä maalivahtivalmentaja paikalla. Että se on se iso juttu ja se on tosi tärkeää, että meille me voidaan joka päivä keskittyä. Että me jäi itse tarvitse keksiä meille itsellemme treenejä. Ja Jyri on käynyt jossain ulkomailla vähän hakea vaikutteita, että semmoisia pieniä juttuja, uusia juttuja tuonne ja se on ihan piristänyt tässä keväällä. Tuon plussa tuon kokonaisuuteen. Jukka, sä oot saanut ärsyttävyyden asti vastata kysymykseen, niin ei tarvitse nyt vastata, eli siihen, että milloin sä näet ulkomaille pelaamaan, onko se tämä kysymyksen asettelu ollut jossain vaiheessa tai pannu? No, ehkä vähän joo, että tietysti siinä vaiheessa, jos on vaikka nyt ollut pitkään loukkaantuneena ja näin, niin ehkä sitä itse niin näe kauhean ajankohtaisena. Ja totta kai uskon, että se on ollut sellainen asia, että silloin kun on pelannut hyvin, niin se on ihmisiä kiinnostanut ja tietysti silloin vähän spekuloitu, mutta ehkä nyt, no sanotaan se 2011 syksy, kun oli todella lähelle, että olisi lähtenyt Englantiin, niin ehkä sen jälkeen sitten on ollut enemmän vähemmän ongelmia noiden vammojen kanssa, niin ehkä tässä kohtaa nyt ei ole kyllä kauheasti ihmiset tullut kysymään. Sä kotosin, niin, ootko Myllykoska, Kanjalkoska tai Kouvolasta, mikä kasvatti joka tapauksessa? Mä kotosin oikeastaan kaikkia noista. Nykyisellä se on Kouvola ja ennen se oli, kuuluu se isompi oli Anjankoski, mutta tämä Myllykoski itse asiassa pieni paikka. Se on kyllä. Kiitoksia. Tuore, sä tosiaan, mä tuossa muutamassa mainitsikin jo alussa, sä debiutoit Veikkausliigassa kauden 2004, sä oot pelannut 42 liigaottelua Salossa. Ja nyt palasit TPS kauteen, sitä TPS paitaan, pelataan uran suhteen ilmeisesti vähän niin kuin uutta kevättä. No joo, näinkin voisi sanoa, että mikä siinä on tuttu paikkaa tullessa. Ihan mielenkiinnolla luota ensi viikkoa. Saadaan homma kunnolla käyntiin. Se kuulostaa lupavalta. Milleberg Stark tosiaan TPS:ssä oma junnukoulu helmiä. Sä oot aika kloppi kuitenkin rehellisyyden nimissä vielä liigajoukkueessa. Mutta miltä tuntuu olla näiden isompien, vanhempien setien seassa siellä? No onhan se ihan tosi hieno ollut päästä heittekään pelaamaan. Ja nyt kun on koko talve saanut treenata jätkien kanssa, niin päässyt paremmin joukkueenkin sisään. Ja päässyt pari peliäkin pelaamaan, niin pikkuhiljaa pääsee paremmin koko ajan näistä jätkien kanssa. Minä olen hyvin ottanut vastaan. Ja no niin, se kuulostaa lupavalta. Ei tarvitse pelätä sinne Tepsikoppiin menoon. Jani Tanska, sinulla on tosiaan viikon kokemusta sieltä kasvattajasella Mypasta, Kotkasta, Jarosta, Vaasasta, mutta kaikki ei muista sellaista, että sä kävit urasalkutaipaalla tuolla Charltonin akatemiassa Lontoossa. Kerro, miten sä sinne päädyit ja ilmeisesti muuten Tintti Johansson kanssa olla se organisaatios Ypalla samaan aikaan. Joo, Tintti oli se kyllä. Se oli 15-16 taas tuossa
poikamaajoukkueen pelissä tuolla Pohjois-Englannissa ja ne näki siellä pelaavan ja kävi sen jälkeen 10 päivää treenaamassa siellä ja sitten ne ei halus hommata sinne sinne, niin päädyin lähteä sinne. Ja Tintti oli siellä, niin se auttoi menemään sinne. Alus vähän jälttäisi ja heti ilmaa ja vähän kertoi muuta, kun sai sinne homma käymiin siellä. Ja Tintti arvostettu kaveri siellä. Oli just tehnyt 17 maata, niin se teki yhtä päätä ja paljon yli 14. Ja on, niin arvostettu kaveri siellä, niin oli auttu niin meitä sitten sydämme. Torre, mikäs niin tässä on tosiaan muutama vuosi ollut taukoa, mutta on liikasuunnittelu, on pelannut tuota kakkosta, niin nyt on painettu liikakkia näitä harjoituspelejä, TPS itse asiassa on hävinnyt yhtäkään harjoitusmatsi, 13 peli on ollut 7-6 tasapeliä, eli ihan käärässä on, nyt on vauhti, tuntuu näin niin muutaman vuoden taudin jälkeen. No se tuntuu sanotaanko näin, että ihan semmoset mukavaa. Parhaan kukaan yritän siirrytä kuin mukaan. Ja tietysti ne tasapelit on siellä voitossa voinut kääntää, niin vielä parempi koitetaan. Näin joudutaan elämään ja yritän parantamaan kausi alkaa. Että olisi pelkästään siinä vasemmassa rakkeessa merkitty. Tämä kuulostaa, se kuulostaa oikein lupavalta. Mites Tille Veli, sä oot koulunut ikäkausimaa joukkoita läpi ihan pienestä pitää, mitä se on niinku tuonut tähän pelaamiseen sun lisää? No siis onhan se nyt tuonut paljon lisää, että on päässyt vähän näkemään mitä muualla maailmassa maikäistä, mitä tasolla on. Ja kyllä siellä tosi kova taso on niin kuin muut maat ja ainakin fyysisesti ne on paljon niin kuin vahvempi, että se on hyvä vertaus kuin tähän Veikkausliigaan. Ja fyysisiin peleihin on, että sä oot oppinut ainakin vähän sitä kovaa pelaamista. Hyvä. Jani, sä tulit Iivoa Tepsiin ja hirveen usein kun pelaajat tulee uutena joukkueeseen, niin siinä menee se yksi kausi nopeasti, niin vähän totuttelu uusiin ympyröihin. Sä otit tuon paikka saman tien. Tuntui vähän siltä, kun tavallaan olisi kiva tullut. No joo, kyllä mun meni vähän se niin kuin sille noususuhdanteesta ne teet, ainakin mä sanoin, että alutaidossa oli vähän hakemista hommaa ja loppuvuoden sillä lailla paremmin koko ajan. Ja, kehittyi siinä matkan varrelle, otti kuviota paremmin. Ja, mutta oli helppo tulla sisään, että siinä oli tosi hyvin pelaajia ympärillä oikeastaan. Että maalissa ja Jakke vasemman pakkiin, Jaska toisen topperina ja Koleen pohjalla niin, ja monta muutenkin hyvää pelaajia sen ympärillä. Niin, siinä oli helppo tulla, että jätkät teki pelaamisen mulle helpoksi, niin ehkä se näytti sitä avisasti, että jotenkin siinä selviytynyt, että loppukaudesta pystyi niin itsekin antaa joukkueelle vähän sitten jo enemmänkin. Ja siinä tarvinkin ottaa sitten vähän pikkusen enemmän roolia kuin Kole myytiin ja Petterillä ja Santin loukkaantui, niin jos meidän piti pikkusen enemmän puolustaakin loppukaudesta, niin hyvä, että saatiin jotenkin klaarattu sen homma. Mä aloitan kokeneemmasta Jakesta. Kerro pikkasen vähän taustaa, anteeksi, Jaskasta. Kerro pikkasen vähän taustaa sen suhteen, kun sä Norjassa tulit 2009 tänne Turkuun. Miten tää TPS sun seuraas tuli? No se tuli todella monien vaiheiden kautta. Norjassa alkoi yliuralta loppumaan ja sitten tää tulee euroja taas. Siinä oli monet aset vaikutti asiaan. Seurassa tuli tiettyjä päätöksiä ja Pasi oli Turussa täällä ja Pasi soitti, että jos tulisit tänne päin. Ja se oli hyvä vaihtoehto tulla pelaamaan. Kuulostaa hyvältä. Ville, sä oot kuitenkin näin nuori kaveri, vaikka tosiaan ykköstä pelat ja liigasta päässyt vähän tunnemaan ja haistelemaan, niin miten tuollainen nuori kaveri ryöstää pelipaikalla näiltä kokeneemmilta pelaajilta? No tietty kovalla työnteolla ja sopivan paikkaan, miten saada sopivan onnistuneen. Sami, sä oot itse tullut miehiin, kannattajajoukot tulee ilmeisesti sieltä. Pääosin. Sulla on oikein oma kannattajaryhmä tuolla Facebookissa tänä päivänä. Miltä se tuntuu? Hienot se tuntuu. Vähän yllätyin, kun joku fani lisäsi nyt siihen ryhmään ja huomasin sen. Jäsenmäärä on ihan kohtuullinen. No,
toivottavasti se lisääntyy. Teetkö seuraavassa päivittää, miten se tapahtuu? No en mä ihan päivittää, mutta aika usein. Kiitoksia. Jakke, sä oot tosiaan Oulusta kotosi ja sä puhut Reels Pohjois-Pohjanmaan murretta, niin sä sanot, että sä oot tullut tänne Turkuun pelaamaan jalkapalloa. Onks tuo jalkapallon pelaaminen kehittynyt millä sektorilla sun tai Turussa? Sä oot vastaus aloitivat Turkuun täällä. No kaikki ne, jotka ei ole vielä käynyt lisää itseä seksilomia kavereiksi, niin käy ihan ehdottomasti sinne fanisivulle itseänsä. Käy kyllä. Kysytään uudestaan. Sä lähit Sami kautta. Eli niin kuin sanoit, että sä lähdet pelaamaan jalkapalloa, kun on ollut vuorotella, niin miten nää tätä sun Turun aikas, niin sä löysit itse, oot löytänyt itse sitä Kalmaan joukkueesta, niin tää Tepsi-aika on niin tuonut kohtuullista kehitystä. Joo, no eihän mulla itse asiassa hirveästi varmaan tuo pelityyli ja pelaaminen on itseessään muuttunut, että samaa kaistapää se on, mutta nyt mä oon löytänyt hyvän roolin joukkueesta ja pystyn niin ehdottomasti pelaamaan omilla vahvuuksilla, mitä ei ehkä sitä aikaisemmin niin hyvin itse vielä käsittänyt, että varmaan iän myötäkin tullut tietynlaista kokemusta ja tietää, miten tilanteet pitää pelata, niin varmaan se on se. Kiitoksia. Jaska, sä oot korostanut sitä, että peliura pääsarjan tasolla jatkuu, fokus on niin siinä, mutta sulla on myöskin tässä sivussa, niin sä valmennat TPS-junioreita. Kerro, mitä joukkueet ja kerro, mitä sille valmennuspuolelle, tai mitä sitten kuuluu? No, tosiaan aloitin tosiaan P-junnun ykkösdivari joukkueen valmentamisen tuossa viime syksynä, ja haastava puuha. Mielenkiintoista nähdä, miten junnun puolella toimitaan, ja se on aika haastava homma, niin että siellä tekee sitä joka päivä sitä hommaa. Että paljon on mentävää eteenpäin, että saadaan uusia kykyjä tänne edustukseen. Tuossa oli äsken toinen Ville Velja. Juteltiin noista maailmankuvioista vähän kolmenaisuudesta pelaajana, niin kerro Ville, millainen puolustaja sä olet, sun vahvuudet on? No itse mä ainakin vahvuuteni pääpelissä ja peliä avaamisessa. En oikein muuta osaksi sanoa. Siinä vahvuuksiin tuli. Hyvä näin. Sami, sun ylösnousee maaleja aina ennen joka matsi odotellaan. Ja, sä et hirveesti ole liigassa maaleja tehnyt, mutta yleensä kun niitä maaleja tulee, niin ne on erittäin näyttäviä, tyylikkäitä, hienoja maaleja. Onko se vähän niin, että mieluummin tehdään niin harvemmin tyylinä kuin massalla tyylittömästi? No jaa, kyllä mä mielellään enemmänkin niitä maaleja tekisin. Nyt on päässyt käymään näin, että on ollut hienoa, mutta jäänyt vähän. No niin, mutta niin saadaan ensi kaudella toivottavasti lisää. Jakke, sä olit tosiaan mukana tuossa vähän sivuttiinkin sitä, sä olit tekemässä osana joukkuetta suomalaisten jalkapallohistorian Espanjassakin Jonissa 1-1 tasapeli hallitsevia maailmanmestareita, eurooppamestareita vastaan. Kerro, mitä siellä kopissa tapahtui sen tasapelin jälkeen ja miten tämä riaukas tasapeli otti vastaan joukkueen kesken, varmasti joku verran sen myöskin juhlittiin. Joo, kyllä sitä juhlittiin, mutta sitten vasta myöhemmin, mutta no oli ihan se aluksi vähän semmoinen epätodellinen fiilinki tietenkin, että totta kai kaikki usko, että jos ihme tehdään, niin silloin myös pisteitä tulee mukaan. Nytten kävi niin hienoa huomata, että jalkapallossa edelleenkin niin tapahtuu tämmöistä. Ei mukaan oli tosiaan olla siinä osana sitä porukkaa, mutta tietenkin aina jos lähtee tuonne reissulle, niin eihän sitä kukkaan voi sanoa, jos ei pelaa, että ihan täysin tyytyväinen. Että hyvä juttu kuitenkin ylipäätänsä joukkueella niin jalkapallolla täällä Suomen maassa. Kiitoksia. Sä saat Jakke kapteenina vielä tämmösen ekstra kysymyksen. TPS Slougan kaudessa 2013 viitasimman värinä on mustavalkoinen. Säkin on väljyt tommonen pikkasen vähän niinku kuumaverinen pelaaja. Onko se juuri sitä intohimoa? Siis se on juuri sitä intohimoa ja mikään muu ei oikeesti potki niin paljon eteenpäin kuin intohimoa. Ja kun asian tekee intohimolla, niin siitä tulee hyvä. Aivan loistavaa.
Juho, tämä kauden alku, eli kausi aloittaa, tämä on varmasti tietoista virinää pelattajan viimeisiä harjoitusmatseja, Kopissa korotetaan, niin kieli pitkään, koska se kausi alkaa, millainen mieleni tuon Tepsin Kopissa oli viime päivänä ollut? No, aika odottava kyllä. Miettii, että joulukuussa ollaan aloitettu tämä Rapan juoksutreeni ja tällainen. Kyllä veikkaan, että mä vetenaamu oon kattonut tossa, että ei joku kauan enää jaksa tätä. Että toivottavasti kausi alkaa. Hyvä, tervetuloa. Pete, niin sä oot sanavallis kaveri, sä oot aika äänikäs pelaaja myöskin tuolla kentällä. Onko se, sä ohjaat peliä siellä paljon, onko se puhe, niin tavallaan myöskin semmoista itsensä niin synkkausta sen pelin paikan? No, voisi olla jollain tavalla niin, mutta pienellä mulla oli vähän jopa ongelmia tämän temperamentin kanssa, mutta onneksi se nyt on saanut kunnon, mutta se on mun mielestä ihan hyvä, että siellä pitää kuitenkin ääntä pitää ja ohjata ja auttaa muita ja samaa tietysti olla ongelmia muita. Niin en minä nyt siitä sen enempää osaa. Ei kysytä nyt sitä perinteistä, että miten sä tiivyttää Turussa, vaan kysytä myös niin päin, että jos pääkaupunkisen joukkueesta, HIK:sta, Hongasta, niin sun on varmaan semmoista mukavaa sisäpiiritietoa, että jos kuitenkin pelaajia sieltä muuta, kerro meille jotain. Pede. Joo, tiedän aika paljon sen seudun jalkapallosta ja toivottavasti pystyn auttamaan TPS:ää kaikin mahdollisin tavoin, että niiltä otetaan ainakin varmasti ne 9 pistettä, mitä niin vastaan pelataan 3 kertaa, että sen mä tuon ainakin mukana. Niin. Juho, vielä sen verran, että se on kiusattu myöskin tietyn kysymyksen tässä viimeisten vuosien aikana. Pystytään tämä kertaa edelleen, missä pelin paikkaa, mistä se hahmottuu ja mistä löytyy. No mä oon aina sanonut oikeastaan saman vastauksen, että kentällä. Toivottavasti on paikistamaan maali, että mä luulen, että silloin tulee vaikeuksia. No kun sen verran vielä tuohon sun viime kauteensa, että tuo heti ensimmäisenä, toivottavasti tulee aikataulukasta Tonka avaukseen. Sitä Veikkausliigan avauskierroksella vastaukset kuitenkin tavallaan vähän outoa lähteä pelaamaan heti etappelissa vanhoja Fredejä vastaan. No ei oikeastaan, että Hongassa pystyn treenaamaan sitä kuvia vastaan ja nyt aika suurella innolla tietysti vähän näyttämään, mitä tarve ja tarve aikana koulua ja en mä niille mitään arvoa tuonta, että kolme pitää, se on vain mikä riittää. Petteri, kymppipaikassa ja legendaarinen paikasta on ympäri maailmaa, niin se on kantanut aika klassiset pelaaja. Miten toi kymppi, kun se taas elässä on, niin tuotko se jotain semmosia ylimääräisiä paineita, velvoitteita? No ei minä niin sitä ajattele, että oikeastaan se on vaan jotenkin pienestä asti varmaan aina ollut suosittuna kymppejä, niin se on siitä jäänyt ja ennen, että se on kunnia, että saa pelata kymppipajalla ja näytän, että Tepsi olisi tullutkaan, jos kymppi olisi saanut. Suora lahtaus. Nuotta sun viime kauden, oliko se kapipeli Turpin vastaan Vapanin 40 yläkärässä on muodostunut aikamoiseksi jutun klassikoksi. Kiitos Tumpero. Mites tämän päivän Tepsissä, niin onko sinut perikoistilanteen niiden vetämisen tiedossa? No katsotaan, miten tuo kalakukko antaa meikä vedellä, mutta se ei ole missään sitä klippiä vielä nähnyt, koska se ei ole antanut mulle jotain yhtään, mutta katsotaan tuossa kauden mittaan, jos jossain välissä pystyy näyttää sille sen klipin, niin ehkä se suostuu kerran tai kaksi päästä mun vetään. Hyvin. Erikoistilan miehiin. Tepsillä ensi kauden varmasti tulee riittämään. Aloitetaan Kennedystä. Kennedy, tell about your career before TPS and how did you come to Turku? Good evening all. Well, I started my career back home in Nigeria. I started from a very young club. I started from the academy actually. Then from there I now moved to pro. The name of the club I first started was Mighty Jets. I don't know if you're familiar, I know you never had it by yet.
Then I, in 2005, 2006, 2007, then I started, from there I now moved to the Premier League, that's the top league in Nigeria. I started very early, I was in 1970, and I moved to Wiki, it's called Wiki Service. That's where it started. Then I had the opportunity to travel to Europe after the under 17. I was playing in the 17 national team in Nigeria. Then I was moved to Europe, I moved to Portugal. I was with Sporting Lisbon on trials. I was there for a long time. Well, really, it's actually a long story because the agent who took me there, things didn't work out. So that's where I started from. Then after then, I moved back home to Tennessee. I was there for a year, but I didn't play the league proper. I was just on the move. And from there, I moved back to Nigeria. And I moved to under 20. I was there for like 2 years before I came back to Europe through my friend Denis Okara. And that's how I put myself in the NTPS. Thank you, Kennedy. Santeri, sulle ne viimeinen on pikkasen murheellisia uuden kannalta. Toki nyt ollaan myös parempaan suuntaan loukkaannut syksyllä, jolloin operaatio ja olet toipunut. Ei ole näkynyt aikoihin enää keppejä, eli kerro vähän, mitä tuossa syksyllä tapahtui ja missä tällä hetkellä niin tuon terveydentilan suhteen mennään. Eli syksyllä Kuopiossa mulla tarttuu jalkaliinen tekonurmeen kiinni ja eturistille katkesi, leikattiin kuukausien jälkeen ja ollaan kovin kuntouduttu ja loppusuoralla ollaan 2 kuukautta taas jäljellä päästä pelaamalla. Kiitoksia. Dennis, say a question to you, then. Kennedy, how did you find the TPS and Tomu? Well, I've been here for a couple of years and I'm playing for FC Turku. I like the place, the atmosphere is peace, it's cool, the fans are awesome. The environment is so good for the foreigner to develop here. The games are quite, the level is okay. The team, the friendship and the connection between everyone in the team is good. The management staff, they are good. Everything is good. I'm happy I'm in Pepsi and the working environment is conducive for me. So thank you. Tämä on tämmöistä kertausta, Juho oli tuossa sosiaalisessa mediassa kovassa tentissä muutama päivä sitten ja Juho tämän lempinimi Tuubori on herättänyt niin kannattajissa kuin ihan seuraavissa sisälläkin ihmetyksiä, mistä tämä historia johtuu. Nyt Juho Lehtonen saa kertaa vielä selittää Tuubarille historian, ole hyvä. Kiitos. Joo, tosiaan se on aika pitkä tarina, että silloin kun tulin Tepsiin, olin loukkaantunut ja pienemmässä ryhmässä fysioiden kanssa reinattiin. Ja loukkaantumispapereissa oli semmoinen sana kuin joku turbolista joku tämmöinen ja hän keksi sitten, että ei ollut mulle mitään muuta nimeä, niin alkoi sanomaan turboks. Ja yhdessä pelien palaverissa Rapa kysyi, että onko tälle mitään nimeä, meillä on 2 Juhoa, että ei ole mahdollista. Ja joku sitten huikkasi sieltä, että se on Turbo ja Rapa kuuli väärin ja kuuli, että se on Tuubori. Ja sit se on jäänyt sit siihen. Ja Rapalla mä oon Tuubori ja muilla mä oon Turbo. Kiitoksia Tuubori. Wayne, welcome back to Turku again. I have to ask, where did you exactly decide that you will come back here to Turku? Tell that moment. I think it was around December time. My contract was coming to an end at Bristol. I was offered a new contract there, but I didn't want to stay. I just thought that in the lower leagues in England, in League 2, the football didn't really suit me. It was, you know, quite physical and not a lot of football being played. And I've always kept in touch with Castle and Rapper. Always kept an eye on the results the last 3 years. And, you know, I've been speaking to them, and, you know, Castle wanted to bring me back here.
So as soon as I knew it was possible, you know, it was something I had to think about for, you know, a few weeks. You know, obviously it's a big decision to leave England, obviously to leave my family, but it was one that I made, and I'm really looking forward to the season. Hopefully it can be as successful as it was in 2009. Thank you. Mika, niin kuin sinut todettiin, niin sinä olet jo kokeneempi jermoja tuon omissa lähtiä, että se ikä tosiaan kuin vielä liikaa on. Sinä olet nähnyt monennäköisiä tepsejä vuodessa 2000 viisaasti liikatasolla. Mistä asioista niin kuin se henki tuodaan sinne koppiin ja miten se joukkue niin kuin siellä rakennetaan ja miltä tämä tämän kauden TPS tästä näkökulmasta sinun mielestä näyttää? No kyllähän se tulee näistä yhteistilaisuuksista ja tota noin, aina kopista löytyy joku keppospelijä, että Dunkkukin voi tänään miettiä, että mitä siellä tapahtui. En osaa sanoa, että ketä sen teki, mutta hauskaa oli ja sellaiset pikku jutut, mitä kopissa tapahtuu, niin ne nostaa sitä ryhmähenkeä. Kiitoksia, erinomainen vastaus. Juho, sulla on taapattu tuo armeija läpi, sä tuskailit sen kanssa talvella ja nyt on palattu päiväjärjestyksessä, on vapaannut aivan lintu. Kaus 2013, millä odotuksella lähdet varmaan peliaikaa, eli toivot isän? Joo, totta kai. Ei auta muu kuin tehdä töitä kovasti ja sitten tulee paikka, niin ottaa se paikka avaukseen. Kiitoksia Juho. Wayne, you was best player in Veikkaus Liiga 2009. Players voted. You have you now questions about this? I always put myself under pressure. To do well and try well in every game. 2009 was very successful for me and also the team. But you know, I'm not coming here to try and be the best player. I'm just gonna do my best for the team. That's the most important thing. So I'm just here to try and help that as best as I possibly can. But as I say, I always put pressure on myself to do well. So that's something you know I'll be hoping to do and do well really and help the team as much as possible. Thank you. Mika, mennään historiassa ja pitkälle taas, mutta muistetaan semmoisia asioita aikoina, mistä välttämättä moni ei tää tiedä. Kun te todettiin, että sä olit siellä Estoklilassa, niin 2003-2005 Valioliiga-seuran organisaatio Akatemiassa, niin sä pelasit 2002, mikäli vuosi meni oikein, niin finaalista EM-turnausta sen ikäluokan EM-turnausta Tanskassa, ja tilastot kertoo, että Suomen kaikkien maalintekijöiden kohdalla luki nimi Ääritalo. Suomen kaikki maalit siinä turnauksessa silloin aikanaan. Pitäis tää leikata paikkansa? Ei löytänyt täyttä valmistusta siitä mistään. Ja herättiks tää silloin Villan mielenkiintoa? No kyllähän tää nyt pitää paikkaansa, mutta eihän ne kisat ihan nappiin mennyt, jos maalisukia on 15-3, niin ehkä sieltä jäi ne muut jutut mieleen sitten enemmän. Joo, kyllä varmaan sitä kautta. Sillä oli monta muutakin seuraa Kintereillä. Kävin näytillä Tanskassa ja Hollannissa ja Reimannissa. Niin se oli varmaan käännekohta mun uralla. Roopeltä ensimmäisenä se varmaan kiinnostaa kaikki ihmisiä, koska sulla ei tällä hetkellä vielä Kari 2013 tämä sopimus TTS kanssa. Ihan muutama saa tausta vähän miksi ja kerro, mihin toivottavasti ollaan menossa. Joo, eli tilanne on tällä hetkellä se, että FIFA käsittelee tätä koko mun sopimus loppuun tällä hetkellä. Ja asiassa ei ole oikeastaan edetty kauheasti mihinkään suuntaan siitä, missä on ollut alkuvuoden osalta. Et ei kovin hyvältä näitä, mutta valmiina on kuitenkin, jos kausi Tepsissä aloitetaan. Ja toivottavasti pystyisi olemaan Tepsissä ainakin kesäasti. Mutta se selvii aikana. Aleksi, korjailit tuossa mun alkeellisiin verhiltä tuon ensimmäisen peikkausjakaiden maalien suhteen, että 10 vuotta sijaisi 11, mutta katsottiin ja tehtiin noita kirjapoosteita tuolle jälkeen. Millaista kaikosta sun laittaa vielä muutama enemmänkin sisään, vai mitä? No joo, olihan siinä muutama muukin paikka, niin
voisin olettaa sitä, mutta ei mua kemo harvoita, että toivottavasti ensi kaudessa niin Fifaissa sen sano yhden kokonaisuudessa paremmin kaudessa. Joo, mä korjaan sen verran, että kaudessa ei ole mitään vikaa tästä maalitaudessa. Mutta mä haluaisin pidetä, että se tapioidi niin kuin varmaan itsekin tiedät. Mikko, sen verran sulla on niin pitkä TTS-historia. Pakko mennä tuonne kauteen 2002 ja itse asiassa toisiksi viimeinen töyntä tuolla muista erittäin hyvin, kun istuttiin siellä ja tehtiin veikkaus ja kansasarja aikaa 2002 päivää siitä, kuinka se kansasarja oikein sujui ja liiga nousua sieltä. Sieltä loppujen tuli aika paljon tapahtunut sen jälkeen. No on tapahtunut. Mä en muista koko tapausta, mutta kuinka paljon on otettu olutta. Jotain hänen rikosta. Ei mitään, matka jatkuu taas täällä. Katsotaan, kauan tässä jaksaa sohi nuorempien mukaan. No viime kaudella, ainakin se sohi, niin oli kohtuullisen tuloksekasta. Rob, mennään sen verran kuitenkin, vaikka Chisenaa välttämättä kauhean ilolla muistella, eli sä oot kuitenkin tehnyt sellaisen tempauksen, mitä hän joka jätkä ei tässä kaupungissa eikä missään muussakaan. Te oot pelannut Serie A:ta, Italian pääsarjaa, Laziota vastaan. Voit muutamalla sanoa kokonaisuus, että ihan juttu se niin oli jo, miltä se hiippailu siellä stadion olympiikon huumeenissa tuntuu? Hieno kokemus oli tietysti, että siinä oli, mä en ollut kauhean kauan sellaista ennen kuin pääsin pelaamaan, mutta kuitenkin oli valmentajan kanssa vähän juteltu, että se voisi olla se Lazio-peli, missä tulee se ekat minuutit. Mutta en mä oikein kauheasti siitä ilot muista. Hävittiin 1-0 ainakin heti alussa Lazio teki maali ja parikin minuutin pääsin pelaamaan. Ihan hieno kokemus, mutta ei se mulle kuitenkaan niin kauhean tärkeä juttu ole. Aleksi, seuraavaksi seuraavan omia tilastoja. Se on Sakko Massa ykkönen. Mitä ihmettä? Mitä Redoxissa olet oikein tehnyt? No joo, se on tullut aika monessakin seurassa otettu se pahitsa. Vähän on vaikeaksi siitä kellonkaan, että suurtuminen myöhästyminen. Ei näisi unohduksia. Kyllä se pikkuhiljaa aika kertomaan. Onko Helsingissä eri aiku kuin Turussa? Onko Helsingissä eri aiku kuin Turussa? Ei. Aika toistaiseksi vielä. Mikko, sä saavutit viime kaudella niin semmoiset virstapylmää, mitä ihan joka jätkä tässä kaupungissa koskaan saavutaan. Saat Turun derbyjä, eli TTS ja Interin välisten penkkäysmeikan matsin, että maalin kuningas on yksi siinä tilanteessa. Niin kuin näet, niin sitä arvostaa tässä kaupungissa aika paljon. Kerro, että kyllä sä tiesit kauan, onko teissä maalin ilmaa, että sinne nousi. No en itse asiassa tiennyt. Muistelin kyllä, että RTS on kanssa tehnyt jonkun maalin, että pelin jälkeen tosiaan tuli puhetta, että meni tiepymaaliin ykköseksi, mutta tietysti tärkeämpää on se, että voitetaan itselle. Ei väliin kukaan hakkaa ne maalit. Toivottavasti joku jossain kohtaa nousee taas tiepymaaliin ykköseksi, se on Tepsin paidassa se. Oikein paljon kaikille onnea liigakauteen 2013. Nyt ollaan käyty koko TTS-liigajoukkueen 2013 läpi. Kiitokset!